No niin, terveisiä täältä Tampereelta toistaiseksi. Olen täällä Sampo-koululla. Olin treenaamassa pitkästä aikaa. Vähän testaamassa, että miten se tanssi nyt sujuu muutaman viikon tauon jälkeen. Selkävaivoja on ollut, mutta kyllä nyt näyttää pikkusen paremmalta, että pystyy tanssiin. Ja sitten tietysti tuli hakemaan tänne vähän tänne täältä. Vähän viemisiä tonne Rioon. DVD-tä ja CD-tä ja tota. Sitten itse asiassa sain myös tämän vuoden Helsinki Sampo Karnevaan tämän tunikan. Kiitos Hanni, lainaa, koska itse olin tilannut sitten vähän väärän koon. Tai se koko vaan oli väärä. Mä tilasin mielestäni ihan oikein. Sitten tietysti mä tarvin Sampo-koululta nämä sampakengät, koska ilman näitä mä en pärjää. Kun kotona on 15 sampakengät, niistä ei nyt mikään kelpaa mukaan. Sitten mä löysin aarteita. Mä löysin tätä pienen pinkin hamosen, minkä mä ajattelin ottaa mukaan. Tuolta löytyi vahingossa jotenkin. Kohtalo johdattiin, mutta toinen mun kaappiin ja siellä oli aika lailla hylly täys kaikkea. Loput jäi sinne. Ja tota, sitten mitäs muuta? Mitäs muuta mulla täällä on? Sitten mä sain tämmösen erään paketin vietäväksi Rioon. Tämä jääköön toistaiseksi yllätykseksi. Näkee sitten siellä paikan päällä, että mitä sieltä paljastuukaan. Lähti Eevalta ja Samulilta tänne Rioon sitten. Tässä alkaa aika jännä paikat. Huomenna vielä töitä ja tota sitten tipahdan varmaan silleen kohtuu ajoissa pois, koska panikue on. Mulla on merkattu siis huomenna kalenteri jo aikaisemmin. Mä oon merkannut itselleni, että panikue. Ja kyllä se siltä näyttää, että mä tiesin sen. Mun bullet journali oli siis oikeassa. Oon mä pakannut ihan kohtuu hyvin tavaraa, mutta kyllä sieltä vielä puuttuu kempparit ja korut ja vähän kenkiä ja tää muutamat paperihommat vielä tehdä tuossa alta pois. Ja ei siinä sitten oikeastaan muuta kuin viimeiset säädöt ja sitten tarvii alkaa tekee sitä lähtöä, mutta oikeastaan niin on mulla tässä vielä yli vuorokausi aikaa valmistella. Että näillä mennään. Ei muuta kuin palataan asiaan. Takko, adjö!